Oppitunti 1. Pysy aktiivisena. Miten pysyt motivoituneena treenaamiseen? Nautin lenkkeilystä ja pyöräilystä, mutta se voi joskus olla vaikeaa. Ymmärrän. Mikä auttaa sinua jatkamaan? Asetan pieniä tavoitteita ja palkitsen itseni saavuttaessani ne. Se on fiksua. Minun pitäisi kokeilla tuota menetelmää. Se todella toimii minulle. Onko sinulla lempitoimintaa? Pidän uimisesta, mutta en tee sitä tarpeeksi usein. Uinti on mahtavaa koko kehon harjoittelua. Sinun pitäisi mennä enemmän. Kyllä, aion. Kiitos kannustuksesta. Oppitunti 2. Historia ja ihmiskunta. Tiesitkö, että historia koskettaa kaikkia, myös lapsia ja vanhuksia? Kyllä, on kiehtovaa, kuinka tapahtumat voivat muokata elämäämme sukupolvien yli. Täsmälleen. Esimerkiksi suuret sodat eivät koske vain sotilaita, vaan myös perheitä. Oikein. Siirretyt tarinat voivat opettaa arvokkaita opetuksia. Ja joskus ne oppitunnit voidaan unohtaa, mikä johtaa virheisiin. Se on totta. Jokaisen sukupolven on opittava uudestaan, eikö niin? Täysin. On tärkeää pitää historia elossa keskusteluissamme. Samaa mieltä. Tarinoiden jakaminen auttaa meitä saamaan yhteyden juuriihimme. Lisäksi se rohkaisee empatiaa muiden kokemuksia kohtaan. Oppitunti 3. Älykäs ostos. Tiedätkö, monet ihmiset yrittävät neuvotella hinnoista ostoksia tehdessään. Kyllä, he pyrkivät usein maksamaan vähemmän kuin merkitty hinta, eikö? Täsmälleen. Mitä halvemmalla he ostavat, sitä enemmän voittoa he voivat tehdä. Se on älykäs strategia erityisesti pienille yrityksille. Totta. Nämä taidot voivat auttaa myös henkilökohtaisten budjettien hallinnassa. Varmasti. Neuvottelun oppiminen voi säästää paljon rahaa. Ja se rohkaisee meitä arvostamaan sitä, mihin käytämme rahaa. Ehdottomasti. Jokainen dollari on tärkeä, varsinkin vaikeina aikoina. Joten, pidätkö tinkimisestä, kun teet ostoksia? Oppitunti 4. Ohjeet ja apu. Anteeksi, voitko kertoa minulle, missä on lähin linja-autoasema? Varma. Se on vain 2 korttelin alapuolella oikealla. Hienoa. Onko helppo löytää? Kyllä, etsi vain isoa sinistä kylttiä. Kiitos. Onko siellä busseja, jotka kulkevat usein? Kyllä, ne tulevat 15 minuutin välein päivän aikana. Se on kätevää. Entä illalla? Iltaisin niitä tulee 30 minuutin välein. Täydellinen. Arvostan apuasi tässä. Oppitunti 5. Pakene rutiinia. Uskon, että viikon loppumatka olisi mahtava. Minä myös. Se olisi virkistävää pakoa arjen rutiineistamme. Täsmälleen. Maisemanvaihto voi todella kohottaa mieltämme. Ja se on mahdollisuus tutustua uusiin paikkoihin ja kulttuureihin. Kyllä. Lisäksi erilaisten ruokien kokeileminen on aina jännittävää. Täysin.
Mikä kohde sinulla on mielessäsi? Ajattelin vuoria tai rantaa. Molemmat kuulostavat hienolta. Pidätkö enemmän rentoutumisesta vai seikkailusta? Vähän molempia olisi täydellinen. Oppitunti 6. Rahanhallinta. Olen viime aikoina yrittänyt suunnata rahaa säästöihin. Se on fiksu liike. Oletko löytänyt tekniikoita? Kyllä. Aloin budjetoida kuukausittain ja pysyä siinä. Siitä on apua. Käytän myös sovelluksia kulujeni seurantaan. Ne voivat olla hyviä visualisoimaan, mihin rahat menevät. Täsmälleen. Se helpottaa leikattavien alueiden tunnistamista. Oletko asettanut erityisiä säästötavoitteita? Kyllä, säästän lomaa varten. Se on hauska tavoite. Lomasäästöt voivat motivoida. Oppitunti 7. Viihtyisten tilojen luominen. Halusin luoda kodikkaan turvapaikan ystävilleni. Se kuulostaa ihanalta. Paikka rentoutua ja pelata on täydellinen. Kyllä. Mielestäni mukavat huonekalut tekevät kaiken eron. Täysin. Pehmeät tyynyt ja lämmin valaistus ovat tärkeitä. Ja ehkä joitain pelejä viihteenä. Ehdottomasti. Lautapelit voivat tuoda kaikki yhteen. Lisäksi välipalat ja juomat lisäävät hauskuutta. Kyllä. Viihtyisä ilmapiiri tekee tapaamisista erityisiä. En malta odottaa, että pääsen isännöimään ensimmäistä tapaamistani. Oppitunti 8. Musical Vibes. Rakastan, kuinka teräsrummut tuottavat niin miellyttäviä ääniä. He todella tekevät. Ne tuovat iloisen tunnelman mihin tahansa kokoontumiseen. Kyllä. Ja ne muistuttavat minua trooppisista paikoista. Varmasti. On myös monia pienempiä soittimia, jotka kuulostavat hyvältä. Kuten marakassit tai tamburiinit. Täsmälleen. He voivat lisätä musiikkiin rytmiä. Musiikki todella yhdistää ihmisiä, eikö niin? Kyllä. Se luo yhteisöllisyyden ja ilon tunnetta. Mielestäni meidän pitäisi pian osallistua elävän musiikin tapahtumaan. Oppitunti 9. Julkisen liikenteen luotettavuus. Okei, entä bussit? Ovatko ne luotettava vaihtoehto liikkumiseen? Kyllä, ne yleensä kulkevat ajallaan, varsinkin ruuhka-aikoina. Se on hyvä tietää. Onko heillä tietty aikataulu? Kyllä, useimmilla bussireiteillä on aikataulu, jonka voit tarkistaa. Mahtava. Mitä jos myöhästyn bussista? Ei hätää. He tulevat usein, joten toinen on pian mukana. Kuulostaa kätevältä. Entä myöhään? Myöhäisillan bussit kulkevat harvemmin, mutta silti saatavilla. Se on lohduttavaa. Kiitos tiedosta. Oppitunti 10. Projektin aikajana. Toivoimme saavamme projektin päätökseen 3 kuukauden kuluessa. 3 kuukautta kuulostaa järkevältä. Asetetaan joitain virstanpylväitä. Hyvä idea.
Sen rikkominen tekee siitä hallittavissa. Kyllä. Voimme seurata edistymistämme joka viikko. Ja pitäkää toisianne vastuullisina pysyäkseen raiteilla. Täsmälleen. Viestintä on avainasemassa ryhmätyössä. Suunnitellaan myös säännölliset lähtöselvitykset keskustelaksemme mahdollisista ongelmista. Täysin. Näin voimme puuttua ongelmiin ajoissa. Olen innoissani aloittaessani tämän yhdessä. Oppitunti 11. Kaupungin heijastuksia. Mitä teemme pääkaupungillemme nyt? On surullista ajatella muutoksia sodan pommituksen jälkeen. Kyllä, niin paljon menetettiin, ja jälleen rakentaminen vie aikaa. Mitä olemme tehneet sen palauttamiseksi sen jälkeen? Paljon kunnostusprojekteja on aloitettu. Se on hyvä kuulla. Se on tärkeää yhteisölle. Ehdottomasti. Historian säilyttäminen auttaa meitä muistamaan. Lisäksi se voi tuoda turisteja takaisin kaupunkiin. Täsmälleen. Alueen elvyttäminen voi piristää taloutta. Oppitunti 12. Merkittäviä saavutuksia. Syyskuussa 1954 jotkut kanadalaiset liikemiehet tarjosivat veteraanimestarille haasteen. Todella. Mistä haasteessa oli kysymys? He halusivat hänen uivan Englannin kanaalin yli. Se on vaikuttavaa. Hyväksyikö hän haasteen? Kyllä, hän teki. Se oli tuolloin valtava sopimus. Vau! Sen on täytynyt olla historiallinen hetki naisille urheilussa. Täysin. Hän rikkoi esteitä päättäväisyydellään. Mikä inspiroiva tarina. Hän on varmaan harjoitellut kovasti. Kyllä, valmistautuminen on avainasemassa tällaisessa haastavassa suoritussa. Oppitunti 13. Haasteiden voittaminen. Näin hänen kerran kirjaimellisesti vuotavan verta jalkojensa pohjasta. Se kuulostaa intensiiviseltä. Mitä tapahtui? Hän työskenteli niin kovasti, ponnistellen jokaisen esteen läpi. Vau! Mies, joka tuli tänne kouluttamattomana ja yksin. Kyllä, hän ei aluksi edes puhunut kieltä. Se on uskomatonta. Hänen päättäväisyytensä on inspiroivaa. Se osoittaa, kuinka joustavuus voi johtaa menestykseen. Täysin. Jokaisella on omat kamppailunsa. Ja niiden voittaminen voi johtaa suuriin saavutuksiin. Oppitunti 14. Reseptien jakaminen. Voitko jakaa reseptin kanssani? Tietenkin. Haluaisin jakaa sen. Se on melko yksinkertaista. Se on hienoa. Haluaisin kokeilla sitä tänä viikonloppuna. Tulet nauttimaan siitä. Se on perheen suosikki. En malta odottaa, että pääsen maistamaan sitä. Mitä ainesosia tarvitsen? Tarvitset tuoreita vihanneksia ja mausteita. Kuulostaa herkulliselta. Kauanko tekeminen kestää? Noin 30 minuuttia. Täydellinen nopeaan ateriaan. Arvostan sitä. Yhdessä ruoanlaitto kuulostaa myös hauskalta. Oppitunti 15. Muotivinkkejä.
Jos sinulla on tiimalasihahmo, istuva mekko näyttäisi hyvältä. Todella. Se kuulostaa imartelevalta. Kyllä. Se korostaa kaaret kauniisti. Olen aina halunnut kokeilla tuota tyyliä. Sinun pitäisi. Se on täydellinen erityistilaisuuksiin. Mikä väri mielestäsi sopisi minulle? Syvän sininen tai smaragdin vihreä olisi upea. Rakastan noita värejä. Harkitsen ehdottomasti. Asusteet voivat myös parantaa ulkonäköä. Oppitunti 16. Sopimukset ja sopimukset. Meidän on keskusteltava maksuehdoista ja mahdollisista seuraamuksista. Kyllä, on tärkeää varmistaa, että molemmat osapuolet ovat selkeitä. Täysin. Selkeät sopimukset estävät väärinkäsitykset. Mitä termejä meidän pitäisi mielestäsi sisällyttää? Meidän tulee hahmotella määräajat ja maksuaikataulut. Tuossa on järkeä. Avoimuus on avainasemassa sopimuksissa. Ja meidän pitäisi myös määritellä, mitä tapahtuu, jos viive on. Täsmälleen. Nämä ehdot suojaavat molempia osapuolia. Laaditaan dokumentti tarkistettavaksi yhdessä. Oppitunti 17. Markkinadynamiikka. Oletko kuullut osakemarkkinoiden romahtamisesta? Kyllä, se vaikutti talouksiin maailmanlaajuisesti, erityisesti Wall Streetille. Lasku aiheutti paniikkia sijoittajien keskuudessa. On hullua, kuinka nopeasti asiat voivat muuttua markkinoilla. Ehdottomasti. Taloudellinen vakaus on niin hauras. Ja se vaikuttaa jokapäiväisiin ihmisiin, ei vain sijoittajiin. Täsmälleen. Työturvallisuus ja säästöt voivat olla vaarassa. Meidän tulee pysyä ajan tasalla näistä tapahtumista. Kyllä, tieto voi auttaa meitä tekemään parempia taloudellisia päätöksiä. Oppitunti 18. Kulttuurien säilyttäminen. Perinteisessä elämäntavassa on jotain kaunista. Olen samaa mieltä. Sen vangitseminen on niin tärkeää ennen kuin se katoaa. Kane halusi vangita intiaanielämää sen ollessa vielä olemassa. Se on jalo tarkoitus. Kulttuurin säilyttäminen on tärkeää. Kyllä. Se auttaa tulevia sukupolvia ymmärtämään juuriaan. Ja se rikastuttaa tietämysämme monimuotoisuudesta. Meidän pitäisi tukea pyrkimyksiä dokumentoida nämä perinteet. Täysin. Jokaisella kulttuurilla on ainutlaatuinen tarina kerrottavanaan. Tutkitaan tapoja, joilla voimme vaikuttaa. Oppitunti 19. Paikat, joita kannattaa vierailla. Onko Japanissa tiettyjä paikkoja, jotka minun täytyy käydä? Tokio on pakko nähdä. Se on elinvoimainen ja täynnä elämää. Olen kuullut siitä niin paljon. Mitä muuta? Kioto on myös kaunis temppeleineen ja puutarhoineen. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan historiallisia kohteita. Kyllä. Jokainen kaupunki tarjoaa ainutlaatuisen kokemuksen. Täytyy sitten suunnitella matkani huolella. Ehdottomasti. Haluat ottaa vierailustasi kaiken irti. Olen jo innoissani. Jaetaan matkavinkit pian.
Oppitunti 20. Jalkapallokuume. Jalkapallo on maailman suosituin urheilulaji. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka monet ihmiset rakastavat sitä. Urheilun perussäännöt ovat melko yksinkertaiset. Oikein. Jokaisessa joukkueessa on 11 pelaajaa, ja he pyrkivät tekemään maaleja. Täsmälleen. Peli kestää 90 minuuttia, jaettuna 2 puolikkaaseen. Eikä käsiä, ellet ole maalivahti. Kyllä. Se on yksi tärkeimmistä säännöistä. Lisäksi MM-kisojen jännitys on vertaansa vailla. Varmasti. Se tuo kansat yhteen ainutlaatuisella tavalla. Oppitunti 21. Matkamuistoja. Kyllä, otin kuvia kauniista maamerkeistä. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Saitko hienoja laukauksia? Täysin. Arkkitehtuuri oli upea. Oletko maistanut paikallista ruokaa matkoillasi? Voi kyllä. Katuruoka oli herkullista ja erittäin aitoa. Rakastan kokeilla uusia ruokia matkoillani. Minä myös. Ruoka kertoo paljon kulttuurista. Mikä oli suosikkiruokasi matkaltasi? Se oli mausteinen karri. Voin silti maistaa. Oppitunti 22. Upeita paikkoja. Se on hyvä tietää. Tarkistan sen ehdottomasti. Sinun pitäisi. Se on loistava paikka tehdä ostoksia. Rakastan löytää ainutlaatuisia esineitä matkoillani. Tässä paikassa on sekoitus paikallista käsityötä ja modernia designia. Täydellinen. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan. Ja tunnelma on todella elävä. Kuulostaa hauskalta kokemukselta. Tulet nauttimaan siitä. Kerro mielipiteesi. Aion. Olen innoissani mennä sinne. Oppitunti 23. Muistopäivä. Tänään on muistopäivä. Kyllä. Juhlimme sotilaita, jotka taistelivat vapautemme puolesta. Kaikki käyttävät unikkoa muiston symbolina. Se on kaunis perinne kunnioittaa heidän uhrauksiaan. Käytän aina hetken miettiäkseni heidän rohkeuttaan. Minä myös. On tärkeää muistaa heidän panoksensa. Meidän pitäisi opettaa nuoremmalle sukupolvelle tästä päivästä. Täysin. Historia auttaa meitä arvostamaan nykyisyyttämme. Lähdetään yhdessä paikalliseen seremoniaan. Oppitunti 24. Italian seikkailut. Oletko käynyt Italian kaupungeissa? Kyllä. Rooma, Firenze ja Venetsia ovat niin suosittuja. Niillä jokaisella on ainutlaatuinen viehätys ja historia. Rakastan Firenzen taidetta ja arkkitehtuuria. Ja Venetsia on niin romanttinen kanaavineen. Kyllä. Voit helposti eksyä tutkimalla näitä katuja. Roomassa on Kolossium, joka on henkeä salpaava. En malta odottaa, että pääsen takaisin. Italia on täynnä yllätyksiä. Suunnitellaanpa matka sinne jonain päivänä.
Oppitunti 25. Budjetoinnin perusteet. Budjetointi on välttämätöntä matkaa suunniteltaessa. Täysin. Kuinka paljon rahaa meidän pitäisi tuoda? Se riippuu kohteesta ja toiminnastamme. Oikein. Meidän on otettava huomioon myös ruoka- ja kuljetuskustannukset. Kyllä. Varaan yleensä ylimääräistä hätävaraa. Se on fiksua. On parempi valmistautua. Teen budjettisuunnitelman matkallemme. Hieno idea. Se pitää meidät taloudellisesti raiteilla. Käydään yhdessä läpi ennen lähtöä. Oppitunti 26. Lentäjän henki. Todellinen lentäjä ei katso vain ulos lentokoneensa ikkunoista. Mitä tarkoitat sillä? Hän on aina läsnä matkatovereidensa keskuudessa. Se on upea näkökulma. Yhteisöasiat. Kyllä. Lentäjät voivat luoda toveruuden tunteen taivaalla. On mukavaa ajatella heitä enemmän kuin pelkkänä lentäjänä. Täsmälleen. He ovat johtajia ilmassa ja varmistavat turvallisuuden. Ja he jakavat unohtumattomia kokemuksia matkustajien kanssa. Lentäminen ei ole vain työtä, se on yhteinen matka. Oppitunti 27. Culture Quest. Kulttuuri on kiehtovaa, eikö? Olen samaa mieltä. Jokaisella kulttuurilla on omat ainutlaatuiset tarinansa. Katsotaanpa joitain lentoja tutustuaksemme uusiin paikkoihin. Se kuulostaa jännittävältä. Matkustaminen avaa mielemme. Täsmälleen. Voimme oppia niin paljon erilaisista tavoista. Rakastan kokeilla paikallisia ruokia matkoillani. Ruoka on iso osa kulttuuria, ehdottomasti. Ja festivaalit ovat aina eloisia ja värikkäitä. Suunnitellaan pian seuraava seikkailumme. Oppitunti 28. Aikainen saapuminen. Pitäisikö meidän mielestäsi saapua tapahtumaan ajoissa? Kyllä, uskon niin. Parempi olla aikaisin kuin myöhässä. Mihin aikaan meidän pitäisi mielestäsi päästä sinne? Ehkä tunti ennen sen alkua. Voimme ottaa hyvän istuimen. Se kuulostaa järkevältä. Pidän hyvästä näkymästä. Lisäksi voimme keskustella muiden kanssa ennen kuin se alkaa. Totta. Ihmisten kanssa on aina mukava olla yhteydessä. Täsmälleen. Haluatko suunnitella jotain tekemistä odotellessamme? Mitä jos ottaisimme välipaloja? Se olisi hauskaa. Oppitunti 29. Nimet ovat tärkeitä. Kaikille sattuu unohtumaan nimet. Kyllä, se tekee. Se on kuitenkin hieman noloa. Pyydän aina kohteliaasti heidän nimeään uudelleen. Se on hyvä strategia. Se osoittaa, että välität. Täsmälleen. Heidän nimensä käyttäminen voi parantaa keskustelua. Täysin. Se saa ihmiset tuntemaan itsensä arvostetuiksi. Yritän toistaa heidän nimensä heti kun he sanovat sen. Se auttaa minuakin muistamaan. Onko sinulla muita vinkkejä? Pysy vain mukana ja kuuntele aktiivisesti.
Oppitunti 30. Paavin tapaaminen. Hän tapasi monia johtavia julkisuuden henkilöitä. Todella. Se on vaikuttavaa. Kuka oli hänen suosikkinsa? Hän oli erityisen innoissaan Paavin tapaamisesta. Vau! Sen on täytynyt olla ikimuistoinen kokemus. Täysin. Hän sanoi, että se tuntui epätodelliselta. Voin kuvitella. Mistä hän puhui hänen kanssaan? He keskustelivat uskosta ja toivosta. Se oli inspiroivaa. Se kuulostaa syvältä. Sellaisen ihmisen tapaaminen voi muuttaa sinut. Kyllä, se sai hänet tuntemaan olevansa enemmän yhteydessä uskomuksiinsa. Oppitunti 31. Majoitussuunnitelmat. Tarkistan molemmat majoitusvaihtoehdot. Se on fiksua. Mitä sinä ajattelet? Saatan varata hotellin tai vuokrata asunnon. Vuokra voi olla tilavampi. Oletko katsonut netistä? Kyllä, löysin hyviä listauksia. Se on hienoa. Onko sinulla etusija? Pidän hotelleista mukavuuksien vuoksi, mutta vuokraaminenkin on mukavaa. Totta. Se riippuu oleskelun pituudesta. Täsmälleen. Päätän budjettini perusteella. Oppitunti 32. Paikalliset markkinat. Voisin myös pysähtyä siellä. Se kuulostaa hyvältä. Mitä haluat tarkistaa? Olen utelias lähistöllä olevista paikallisista markkinoista tai putiikeista. Kulman takana on söpöjä kauppoja. Mahtava! Myyvätkö he käsin tehtyjä esineitä? Kyllä, monet heistä tekevät. Se on kiva kosketus. Rakastan paikallisten yritysten tukemista. Minä myös. Tuntuu henkilökohtaisemmalta. Tulen ehdottomasti tutustumaan näihin kauppoihin. Oppitunti 33. Ruokaostokset. Hei, tykkäätkö käydä ruokaostoksilla? Kyllä, teen. Se on käytännön tehtävä, joka meidän kaikkien on tehtävä. Olen samaa mieltä. Voi olla hauskaa löytää uusia kohteita. Täsmälleen. Rakastan tuoretuotteiden löytämistä. Onko sinulla suosikkiruokakauppaa? Yleensä teen ostoksia paikallisilla markkinoilla. Niissä on loistava laatu. Se on upeaa. Pidän enemmän kaupoista, joissa on alennuksia. Älykäs valinta. Rahan säästäminen on aina hyvästä. Täysin. Me kaikki rakastamme paljon. Oppitunti 34. Lentokentän käyttömukavuus. Lentokentän toisella puolella on monia kauppoja. Se on hienoa. Taidan mennä virran mukana. Haluatko tutustua ennen lentoasi? Kyllä. Tykkään selata verovapaita kauppoja. Minä myös. Heillä on mielenkiintoisia tuotteita. Täsmälleen. Löydän sieltä usein ainutlaatuisia matkamuistoja. Etsin aina paikallisia välipaloja kotiin vietäväksi. Se on hieno idea. Se on maukas muistutus matkastasi. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan lentokentälle.
Oppitunti 35. Kassan käyttömukavuus. Selvä. Onko lähellä kassaa? Kyllä, kaupassa on useita kassoja. Se on kätevää. En pidä liian pitkästä odottamisesta. Sama täällä. Pidän mieluummin nopeista kassoista. Käytätkö itse palvelukassaa usein? Joskus, varsinkin kun tavaraa on vähän. Se on hyvä idea. Se säästää aikaa. Täsmälleen. Lisäksi se on joskus nopeampaa kuin jonottaminen. Pidän sen mielessä seuraavalla vierailullani. Oppitunti 36. Avoin kohteille. Olen avoin mihin tahansa kohteeseen, kunhan se on turvallista ja kulttuurisesti rikasta. Minusta tuntuu samalta. Kulttuurikokemukset ovat tärkeitä. Täsmälleen. Eri kulttuureista oppiminen on kiehtovaa. Kyllä, se laajentaa näkökulmaamme. Mikä on toivelistallasi oleva kohde? Haluaisin vierailla Japanissa sen ainutlaatuisen kulttuurin vuoksi. Se on upea valinta. Haluan nähdä Italian. Italia on ihmeellinen. Historia ja ruoka ovat uskomattomia. Suunnitellaan matka, joka yhdistää intressimme. Oppitunti 37. Ostoslöydöt. Oi kiva. Minulla ei ole vielä ollut mahdollisuutta. Mitä ostit? Löysin kauniin huivin ja söpöt kengät. Se kuulostaa hienolta. Mistä löysit ne? Paikallisilla torilla. Heillä on ainutlaatuisia esineitä. Rakastan markkinoita. Heillä on aina mielenkiintoisia asioita. Kyllä. On hauskaa tutkia ja löytää uusia tyylejä. Minun pitäisi tarkistaa se ensi kerralla. Ehdottomasti. Saatat löytää jotain erityistä. Olen innoissani nähdessäni, mitä heillä on. Oppitunti 38. Energy Boost. Ehdottomasti. Se antaa minulle energiaa ja auttaa minua pysymään keskittyneenä. Tunnen samoin. Rakastan aamukahviani tästä syystä. Kyllä, kahvi on hyvä valinta. Mitä syöt yleensä kahvisi kanssa? Pidän leivonnaisesta tai paahtoleivästä. Entä sinä? Nautin muffinseista tai hedelmistä omani kanssa. Se kuulostaa herkulliselta. Täydellinen aloitus päivälle. Täysin. Aamiainen on suosikkiruokani. Sama täällä. Se asettaa sävyn koko päiväksi. Oppitunti 39. TV-sijoittelu. Entä televisio? Mielestäni sen pitäisi olla sohvaa vastapäätä olevalla seinällä. Tuossa on järkeä. Sieltä olisi helppo katsoa. Kyllä. Lisäksi se säästää tilaa huoneessa. Olen samaa mieltä. Oletko miettinyt television kokoa? Minulla on. Keskikokoinen sopisi täydellisesti. Se kuulostaa hyvältä. Se ei peitä huonetta. Täsmälleen. Haluamme sen olevan kodikas ja mukava.